On maanantai aamupäivä. Olen lähdössä Jurvaan firmalle, jotka myyvät liukukiskoja. Päätin nyt sitten ostaa tää uusi auto, tää Citroën Berlingo. Ja vähän ennen mä ostin tää auto, niin tuli semmonen idea, että miten jos tekee siitä niin kuin mikrokämppärin. Ja totta kai se oli pakko sitten niin kuin toteuttaa tää mikrokämppäri ajatus jollain tavalla, koska mä oon vähän semmonen, että jos jotain kuulostaa kivalta tai haluaa testata, niin sitten on vaan pakko testata. Mä aloitin tehdä research, katsoin satoja videoita YouTubessa ja loppujen lopuksi mä sain idean, että mitä mä haluan, että tää tulee tehty. Kävin nyt sitten viime viikon perjantaina isälle ja äidille, koska sit mä saan apua isältä ja isä on hyvä rakentaa. Mentiin perjantaina just ennen levykauppa meni Kauhajoella kiinni. Me lähdimme trailerilla sinne. Haimme pari vanerilevyjä. Lauantaina kävimme naapurille, silloin puuverstas, ja siellä löytyi hyvät koneet ja näin. Ja me saimme siellä olla, käyttää ne koneet. Ja aika nopeasti loppujen lopuksi projekti eteni. Mä en melkein ehtinyt kuvata mitään, koska se vaan meni eteenpäin koko ajan. Ja mun mielestä se tuli ihan hyvä, että tähän asti on ihan niin kuin miten mä haluan se. Nyt se näyttää näin. Täällä niin paljon. Tulemme just naapurista, mutta tää tulee tänne. Ja sitten sä voit vedä tää kokonaan ulos. Eli näin. Nyt se ei mahu. Sitten joka toinen pala istuu tää. Ja eli se tulee sitten sama leveys kuin siellä. Tää tulee noin. Niin sitten se on yli 2 metriä pitkä tää meidän sänky. Sitten tulee vielä tänne pöytä. Tää on nyt se etummainen laatikko, mikä tulee siellä etupenkien takana. Täällä tulee säilytystilaa. Sä pääset niin kuin sisäkautta täällä. Tai jos sä avaat liukuovi, niin sä pääset täällä sivulta. Ja sitten kun ilta tulee ja sä oot täällä sisällä, niin sit sä otat se ylempi. Sitten se on niin kuin, tää nojaa sitten etupenkien päällä. Mä haluan, on tommonen pitkä vetolaatikko siellä takana, tässä voit vedä ulos ja siellä sulla on työtaso ja pystyy kokkailla ja näin. Löysin yksi yritys Jurvassa, jotka myyvät nämä kiskot. Se on vähän niin kuin se viimeinen iso juttu täällä nyt, että sit kun mä saan ne kiskot, mä rakennan se laatikko ja sitten ne moduulit alkaa olla niin kuin valmiit. Sitten pitäisi vaan lakata ne kaikki osat vielä, että ne kestää vähän paremmin ja näin. Ja mennä testaa. Mä tykkään tästä ideasta, että se on tämmönen pikkuauto sen takia, että pystyy tehdä budjettireissuja. Kulutus on paljon vähemmän kuin kun me olemme isän ja äidin asuntoautolla käynyt reissulla, niin kyllä se
Keskikulutus on varmasti, no kyllä se yli 10 litraa satalla on. Ja tällä se on ehkä 5. Niin pääset tuplasti pidempi matka samalla dieselillä. Niin se on aika kiva. Loma on alkanut vihdoin. Olen odottanut, että pääsee vähän lomailemaan, vähän reissailemaan. Ja just sen takia tämä projekti on tullut tehty. Ja me ajattelemme nyt, että me mennään tänään jonnekin metsään ja vähän testaamme tää. Me nyt hakee koirat ja viimeiset jutut ja sitten me lähdemme. Tultiin äsken Kopparneesille. Olemme ollut täällä kävelemässä ennen koirien kanssa ja näin, mutta nyt me ajattelimme, että ehkä yövymme täällä sitten. Koirat ihmettelee, mitä teemme täällä, mutta kai tästä tulee hyvää. Kohta mennään varmasti pienellä lenkille. Päätämme nyt kuitenkin avaa viinipullon. Ehkä me mennään kävelemään myöhemmin. Tää tuntuu hyvältä. Se on niin kuin... Ei se nyt mitään asuntoautoa ole, mutta kyllä täällä on ihan sopiva tilaa. Se on vähän pimeä vaan. Jossain vaiheessa pitäisi jotain kattovaloja kyllä yrittää saada tänne. Se olisi kiva, että saa vähän lisää valoa. Mut muuten on ihan mukavaa istua täällä luonnossa juomassa viiniä mun mielestä. Tää on Koko. Hän on myös 14 vuotta, niin kuin Ossi on. Ne ovat molemmat kunnon seniorikoiri. Mennään vähän katsoo maisemat täällä. Täällä on ainakin joku koira. Ainakin kuulostaa näin. Koko alkaa olla vähän väsynyt. Mut Ossi jaksaa vielä kävellä. Täällä meillä on keittiö. Kompressorijääkaappi. Ja muita ruokajuttuja. Lisää ruokajuttuja. Siellä on kaasuhella siellä alla ja näin. Ja nyt tää on sohva modessa. Ja täällä pystyy sitten laittaa tää täysleveä. Sitten se on metrileveä. Täällä on tämmönen kaappi. Ja täällä on pöytä. Ja sit voi vielä avaa toi, jos tarvii lisää pöytää. Ja sitten täällä sivulla löytyy lisää
säilytystilaa. Sinne pääsee myös täällä, jos avaa sisältä tää levy. Ja näin. Nyt se on aika pimeä, koska meillä on noin pimennysverhot tai mitä nyt sanotaan. Eka yö on nukuttu. En mä tiedä, menikö hyvin vai huonosti. Me piti ottaa termosmukin mukaan, että olemme voineet tehdä suoraan termosmukilla kahvia, mutta se unohtui nyt kotona, niin nyt pitää sitten vähän freestylaan. Eli otetaan nyt vaan mukin verran. Noin. Saakeli, mä tarvitsen hanskan. Tai täällä on sukan. Otetaan sukan. Ja sitten hitaasti. Ai saakeli! Nyt on. Hei. Muki ite teki nyt reikä. Tää on ihan täydellistä. Vähän on ehtinyt tulla kylmä jo, mutta maistuu erittäin hyvältä. On se rankka tää van life. Kahvin keittäminen tuli vähän turhaan monimutkainen, mutta tulee tänne aamupalaa. Mysli mä oon itse tehnyt. Uskon, että se maistuu aika hyvältä nyt pitkän syvän yöunen jälkeen. No nyt on syöty ja söimme loimullohirullia tai mikä se oli. Se oli erittäin hyvä. Se oli tehty siellä paikan päällä. Me ollaan nyt siis Fiskarsissa. Meillä on vähän perinne, että mennään tänne joka kesä vähän katsoo meininkiä. Vaikka se näyttää ihan samalta joka vuosi, niin kuitenkin pitää tänne tulla. Olemme siellä nyt melkein koko päivän, mutta ikävästi näyttää säätiedot näin, että se tulee koko Länsi-Uudellamaalla sataa vettä koko illan ja yön. Ja me emme ole mikä me emme ole? Sadeystäviä. No ei sekään. Nyt se alkaa jo sataa. Niin kun meillä ei ole mitään peräteltä tai mitään, niin me emme heti kun me hypämme autosta ulos, niin me olemme märkiä, niin jossain vaiheessa tulee se peräteltä ja sitten ei tule olla mitään ongelmaa, mutta nyt päätimme, kun jo yön olemme ollut liikenteessä ja näin, että nyt saa riittää. Takaisin parkkihallilla kotona. Tää oli tämän treenireissu ja saimme treenattu nyt, niin pystymme taas sitten mennä uudestaan kohta. Mä toivon. Koska tää on kyllä ihan siisti, että on koti mukana kun lähtee. Ja yllättävän niin kuin tilava tämä auto kuitenkin on, vaikka te ette varmasti uskoa sitä.
Kiitos kun katsoitte.